juuri sen takia, koska mä itse olen pitänyt, että Suomi on aika niinku, siis hyvä maa asua. Mä itse tykkään ja ihan näin jotenkin tuntuu, että on aika kehityksessä aika ylhäällä. Mutta mä en ole ikinä tajunnut, että kehitys myös Suomessa jotenkin menee eri tahtiin eri paikkakunnilla. Koska mä olin noin kuukausi sitten keikalla Kemissä ja noin tunti ennen keikan alkua lueskelin paikallista sanomalehteä. Ja sit siellä oli yhden vaatekaupan mainos, tämä vaateliikkeen iso mainos, missä luki, että uutuuksia pukeutumiseen, farkut 1990. Ei helvete. Kemiläinen, hasulle riitti nyt saman tien sitten. Että. Kemiläinen loukkaan, jaaha, jos tää menee tähän, niin mä lähden sipsimään vessaan. Loukkaannuit sä oikeesti vai? Sä todellakin loukkaan. No leikataan tää kohta pois sitten tästä DVD:ltä. Se oli jotenkin hienoa, että Kemiläiset ihan pihalla. Mitkä helvetit nämä on? Mä en nää mitään. Avaa se vetoketju sit. Jaa. Seuraavan kuulehes uutuuksia asumiseen. Sähköt 12.50. Muuten kiva kaupunki Kemi. Ja tykkäsin käydä. Ja. Se on hieno, mä itse tuun Lahdesta ja Lahdesta aina sanotaan, että se on jotenkin kauhean väkivaltainen kaupunki. Suomen Chicago ja vittu höpö höpö. Enkinä tapahtunut yhtään mitään, koska nopeat jalat ja näin, niin. Mut se on hieno, kun reissaa paljon ympäri Suomea, niin sitten löytyy sellaisia paikkakuntia, mihin sä meet, niin siellä oikein leijailee sellainen väkivallan uhka ilmassa. Ja mä en nyt halua sanoa mitään yhtä paikkaa nimeltä, mut Iisalmi. Mä oon kaksi kertaa keikalla siellä, molemmilla kerralla tullut vähän sellainen fiilis, että oikein äkkiä keikka alta pois saman tien junaa takaisin kotiin. Ja viimeksi se fiilis on aika lailla siitä, että mentiin paikalliseen ravintolaan järjestetty stand-up-klubi, mihin tuli paljon porukkaa. Se alkoi vielä hyvin aikaisin, joskus 7 aikoihin, ja tuli paljon porukkaa, kaikki oli hyvällä tuulella, ja halusi nauraa ja pitää hauskaa näin. Silti varmuuden vuoksi, noin 10 minuuttia ennen keikan alkua, paikan portseri vetää luotiliivit päälle. Se, la, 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 la. Kaikki on silleen, että ilmeisesti ihan perusperjantai-meininki Iisalmis. Kyllä vaan, että ei muuta kuin sinne lavalle vaan hauskaa pitämään. Itse jäänkin tänne vaatekaappiin piiloon. Se oli jännä, että jokainen koomikosta sanoi lavalla ollessaan yleisölle siitä, että aika jännää, että ennen keikkaa portseri veti luotiliivit päälle. Sitten tuli tauko, niin se portseri tuli oikeasti ihan saatanan vihasena sanomaan, että älkää nyt perkele kertoa, nyt ne ampuu mua päähän. Ei ole saanut sanoa, mutta se on sellainen.